muutamia tuhansia seebroja Keniassa ja Etiopiassa. Kolmoidenin seebrat kuuluvat yhteiseen eurooppalaiseen jalostusryhmään. Niillä on tärkeä osuus meidän ja muiden eläinpuistojen työssä seebrojen säilyttämiseksi. Grevyn seebra on Kolmoidenin vuoden eläin. Kolmoidenin keräyssäätiö tukee Grevyn seebran suojelutyötä Afrikassa. Jos haluat olla mukana auttamassa, voit ryhtyä seebra-kummiksi tai antaa avustuksesi keräyslippaisiimme. Voit lukea asiasta lisää osoitteessa stiftelsenkolmoden.se. Siinä on pikkuis. Tuleeko tämä täytteen tämä helvetti? Ei se ehkä kokonaan tyhjä. Ei 300. Apua. Tämä on tälle märkää. Tosiaan on kuitenkin sateista. Tässä se Jarno kasvaa sinne. Jarno, katsopa tänne. Jarno. Tänne. Jännä. Juovat vettä tuosta. Kirahvit syntyvät mätkähtäen. Äitikirahvi seisoo ja vasa putoaa lähes 2 metriä alas maahan. Mutta jo parin tunnin kuluttua se seisoo omilla huojuvilla jaloillaan ja alkaa imeä maitoa. Aikuinen kirahvi on noin 5 metrin pituinen ja sillä on kaikista eläimistä pisin kaula. Jotta veri jaksaa kiertää koko matkan päähän asti, kirahvilla on jättimäinen sydän, joka painaa 11 kiloa. Ihmisen sydän painaa vain 350 grammaa. Kirahvit pitävät tuoreista lehdistä. Siksi tuomme uusia puita savannille useita kertoja viikossa. Haava on puusta yleisin, mutta pihlaja ja raita ovat myös suosikkeja. Puut sijoitetaan suuriin betonisiin joulupuiden jalkoihin. Siten ne pysyvät vakaasti paikallaan, kun kirahvit nappaavat niistä lehtiä 40 sentin pituisilla kielellään. Johan minä olen aloittanut yhden satin, vaan mulla on toinen sati vielä ensi viikolla pitää tehdä. Ja siitä tien yläpuolella. Kylläpäs kuule mahtaisi kiinnostaa tässä. Ensi viikolla minä alan keräämään sitä, niin minä saan siilot täyteen. Eläpä kaaja, kun minä tuun huomenissa pois täältä. Niin näin alustavasti, niin kyllä minä voisin ottaa. Niin justiinsa. Joo. Hyvä. Hei, kiva.